Ensimmäisenä kehään kutsutaan ottelija, joka edustaa MMA Club Tel Avia. Hän on 27-vuotias ja rekordilla on 16 ottelua, joista 6 on päättynyt hänen edukseen. Toivotetaan raskas sarja Raikuvin aplodein kehään tervetulleeksi ottelija nimeltä Soslan Kasiev! Ja äkin punaiseen kulmaukseen Soslanille vastustajaksi Lub Martial Artsia edustava ottelija, joka on 32-vuotias. Ottelija on vapaaottelun kolminkertainen SM-kultamitalisti ja hänellä on pro-rekordillaan voittoja 1 ja 0 tappiota. Hyvä yleisö, toivotaan Raikuvin aplodein Akseli Kasalainen!
Ja ottelun 3 kertaa 5 minuuttia. Let's go! No niin, sieltä Brock Lesnarin ammattipaini sisään tulla musiikilla saattelemana Akseli Kaasalainen ja sitä ennen Soslan Gazier häkkiin. Nyt on iso miestä kehässä kyllä, ei voi muuta sanoa. Kyllä. Et saa nähdä mitä käy. Kaasalainen tosissaan lyö kun mylly ja nyt... Sieltä niinku puhuttiin, niin Georgiassa ehkä enemmän pystyottelijat tulee. Kyllä lyö kovaa, kyllä georgialainen lyö erittäin. Oi, Kaasalaiset toisaalta hieno polvi sieltä. Sieltä lähti kunnon judolyöt. Se taitaa olla aika selkeä, mikä nyt on georgialaisen strategia. Nyt kaikki tähän alkuun ja katsotaan mitä sitten tapahtuu. Nyt lyö kyllä kovaa ja huitoo ilmaa. Kaasalaisen pitää kädet ylhäällä. Mikä pommi siellä läpsähti tänne asti. Näyttää, että Kaasalainen selvisi tuosta alun shokki alusta ja nyt lähdetään. Georgialainen vähän jo ottaa siihen happea. Ja piteli vähän kättä äsken, en tiedä loukkasko sen, kun mä vähän silleen heilautti sitä sen näköisenä. Vähän tuntuu, että siinä ehkä saattaa olkapää nyt olla jotenkin vähän kohmes. Joo, itsekin yllätty siitä, miten voimakkaasti yläpotku. Mutta se oli liian... Tässä nyt ehkä näkyy toisaalta se, että vaikka ottelutauko on ja punaista on viime aika paljon listalta, niin selkeästi georgialainen on kyllä rutinoitunut kaveri. Joo, no, ei ole ihan aikaa kertaa kehässä. Mutta nyt näyttää ehkä siltä, että pikkasen alkoi ja vastapalloa lähti kovaa. Pikkasen, nyt näkyy ainakin kehon kielestä, että siinä taisi olla kuuluisat paukut, mutta alasvienti lähti. Se ei välttämättä toisaalta kovin hyvä idea, varsinkin jos se on vähän tommonen puolivillainen kaasalaista vastaan. En tiedä, jääkö nyt tähän sitten, ei taida päästä oikein pois sieltä. Kaasalainen pääsee lyömään, tuomari kattoo vielä. Georgialainen ei tee mitään. Kaasalainen vähän ihmetteleekin, että paljon... se pistää poikki siitä. Joo. Toi oli tohtelun klassinen lopetus, että kunto loppuun ei oikein mitään muuta tehnyt, kun toi paniikkisuutti ja siitä ei päässyt mihinkään. Joo. Mutta täytyy sanoa, että Gazievkin lautta, mikä antoi niinku myrskyvaroituksen alkuun kyllä. Että se oli niinku kaikki peli. Kyllä, kyllä. All in, ei voi muuta sanoa, mutta Kaasalaisen leuka kesti tommosen tulitaistelun ja paljon ehti tapahtua reilussa, mitä? Minuutti 50 toi oli. Joo, jos joskus järjestää 2 minuutin vapaa-ottelu, niin mä haluan tän Gazievin kyllä ehdottomasti sitä. Kyllä. Ei mä tiedä, hän ehkä itsekin katsoi kulmamies vähän silleen, että hei, me yritettiin parhaamme, tää oli se mitä mulla oli tähän ja ei musta enempää voi vaatia. Joo, tässä pelättiin niin sanottua ylikävelyä. Tai että ei ole ehkä niin hirveän tasaväkinen ottelu. No ei se ehkä pidemmän päällä ollutkaan, mutta ensimmäiset minuutit kyllä. Joo, siinä oli. Näille kahdelle taistelijalle ja aika mikä tappelu! Ottelu päättyy tuomarin keskeytykseen ensimmäisessä erässä ajassa minuutin 41 sekuntia. Ottelun voittaja punaisen kulmauksen Akseli Kaasalainen! Toi on ehkä myöskin se tänne tulevan ottelijan rooli, että hän pistää kotikehän lainausmerkeissä miehen koville ja sen jälkeen sitten. Eli siinä mielessä hän tuli pelaamaan roolista. Hän on varmaan tottunut tähän, että hänellä on se tietty strategia 30 sekuntia helvettiä vastustajalle, ykkös se riitä, niin sen jälkeen suutti ja katsotaan mitä siitä tulee. Tää on paljon mahdollista. Toisaalta arvostaa myös näitä ottelijoita. Niin paljon löytyy niitä, jotka tulee vaan hakemaan se palkka, sekin täkään ottelija selkeästi. Aivan mahtavaa, Akseli. Pakko kysyä, että pysyykö perässä alkuun? Kuinka monta heijaria sieltä tuli? No en pystynyt laskemaan, mutta kaikki tuli hanskaan, niin ei se mitään. Se näytti hurjalta. Soslan tuli tappelemaan, mutta kerro omat fiilikset ottelusta. Mä vähän odotinkin, että se tulee alussa ja sitten väsyttää itsensä ja sitten pääsee toteuttamaan omaa suunnitelmaa. Niin näin se meni. Se näytti siinä vaiheessa, kun Soslan oli hetkensä näyttänyt, niin ottelu tosissaan siirtyi sun haltuun, sanotaanko näin. Ja selvästi oli teknisesti rauhallinen ja päätit, että täältä haetaan voitto maltilla. Haluatko kiittää yleisöä vielä omin sanoin? Joo, kiitos paljon Turku. Ja muuten oli ensimmäinen potku, mikä osui päähän.
missään matsissa multa, niin Voidaanko se laittaa rekordiin? Mitä mieltä Turku? Come on! Saadaan vielä nauttia tästä hienosta musiikista.